Ja tervetuloa taas tänne meidän 3ds Max-harjoitusten pariin. Tänään tullaan oppimaan, mitenkä teksturoidaan malleja ja opitaan myös käyttämään Loft-käskyä. Lähdetään tekemään poikkileikkausta ensin ja se tullaan suorittamaan tällä keyboard entryllä, jonne me saadaan sitten aseteltua meille tarkat pisteet, joiden varaan me lähdetään sitten tätä poikkileikkausta toteuttamaan. Annellaan nyt tänne nämä arvot ja suosittelen, että käytätte samoja arvoja kuin tässä tutoriaalissa, mutta jos millään ette halua, niin voitte kyllä omiakin käyttää. Näin. Eli saatiin tällaiset vähän portaan näköiset hommelit tänne. Ja sitten vähän korjataan vielä niiden muotoa. Ja käytetään tätä meidän fillet-käskyä, joka on tullut jo tutuksi teille aiemmista harjoituksista. Ja kertauksena tällähän saatiin pyöristettyä vähän näitä kulmia. Sitten mennään Createista ja täältä me tehdään neliö tai ruutu. Ja tämän neliön tai ruudun varaan me tullaan rakentamaan sitten tämä meidän kehys. Ja tuo poikkileikkaus tehtiin ihan tätä varten. Asetellaan vähän oikeaan kohtaan. Tämä olisi suurin piirtein keskellä. Sitten otetaan tämä uusi Loft-käsky, jolla me ja täältä sitten otetaan Get Shape. Ja mitä tämä Get Shape tekee, on, että se mallintaa tuohon portaiden ympärille kehykset muotoillen tuota poikkileikkausta, mikä aiemmin toteutettiin. Ja otetaan sitten täältä vielä Gridistä ja Snap Settingistä Vertex ja pannaan vähän pois tuosta edestä. Sitten tehdään tuohon meidän kehyksiin kangas tai pohja. Annetaan sille suurin piirteiset arvot tässä nyt. Ja sitten tarkemmat arvot tuonne parametreihin. Näin. Ja laitetaan vielä saman väriseksi kuin muutkin kehykset. Tämä on nyt oikeastaan vain simppelin yksinkertaisuuden vuoksi. Ja pahoittelen tuosta äskeisestä. Ohjelma yhtäkkiä kaatui ja paikat olivat niin erilaisessa paikassa, että ei oikein voinut jatkaa. Mutta nyt mentiin tuonne materiaalieditoriin. Valitaan täältä puutekstuuri, jota tullaan käyttämään. Ja nämä materiaalit löytyvät kaikki teidän opettajien jakamasta materiaalista. Ja nyt tekstuurien käyttäminen on niin helppoa, että se vain vedetään tuohon malliin. Ja tuolta napsautettiin, niin se näkyy tässä meidän jo esikatselussa. Ja näin. Toivottavasti opitte jotain uutta ja me nähdään taas ensi viikolla. Se olisi moi!